to our next Bible study on the subject of Genesis. We're working our way through the book of Genesis. Tervetuloa tälle Raamattu-tunnille. Käymme ensimmäistä Mooseksen kirjaa läpi. And we are now in chapter 11. Olemme tähän mennessä päässeet lukuun 11. And we're looking at the Tower of Babel. Katsomme Baabelin tornia. Now I don't know what the Finnish is like, but the English says Babel. Yeah. Joo, eli en tiedä miten se on suomeksi, mutta englanniksi se on Babel. And when it comes later, we have the word Babylon. Ja myöhemmin me saamme sanan Babylon. Now I don't know why the word is translated differently in different parts of the Bible. En tiedä miksi eri kohtaa Raamattua sana on erilainen. But the word is the same. This is Babylon. Mutta sana on sama, eli tässä on kyseessä Babylon. Is that true in Finnish too? The same difference? Yeah. It's one word in Hebrew. Tämä sana on vain yksi hebrean kielessä. And by the way, we've skipped over chapter 10. There are some comments from chapter 10. We may come back to them, but we're going to read now in chapter 11. Skippaamme nyt luvun 10. Ehkä jotain kommentteja myöhemmin luvusta 10, mutta käymme nyt lukua 11 läpi. And you can read from verse 1 to verse 9. Eli ensimmäisen Mooseksen kirjan 11. luvusta ensimmäistä jakeesta, which was the last verse? 9. Ensimmäistä jakeesta 9. jakeeseen. Koko maailmassa oli yksi kieli ja kaikki käyttivät samoja sanoja. Kun ihmiset lähtivät liikkeelle idästä, he löysivät tasangon Sinearin maasta ja asettuivat sinne asumaan. He sanoivat toisilleen, tulkaa tehkäämme tiiliä ja polttakaamme koviksi. Tiili oli heillä rakennuskivenä ja maapiki laastina. He sanoivat, rakentakaamme itsellemme kaupunki ja torni, jonka huippu ulottuu taivaaseen. Tehkäämme itsellemme nimi, ettemme hajaantuisi yli koko maan. Mutta Herra tuli alas katsomaan kaupunkia ja tornia, jonka ihmiset olivat rakentaneet. Herra sanoi, he ovat yksi kansa ja heillä kaikilla on sama kieli. Tämä, mitä he tekevät, on vasta alkua. Nyt mikään ei estä heitä tekemästä, mitä ikinä aikovatkin. Tulkaa, menkäämme alas, menkäämme sinne ja sekoittakaamme heidän kielensä, niin että etteivät he ymmärrä toistensa kieltä. Näin Herra hajotti heidät sieltä kaikkialle maailmaan, ja he jättivät kaupungin rakentamisen sikseen. Kaupunki sai nimekseen Baabel, sillä Herra sekoitti siellä koko maan kielen ja hajotti sieltä ihmiset kaikkialle maailmaan. Now this is the first time we meet the tower or the city of Babylon. Tämä on ensimmäinen Raamatun kohta, jossa huomaamme ja puhutaan Baabelin tornista, Baabelista. If you look in chapter 10, read verse 9, or read verse 8 and 9. Luetaan luvusta 10 jakeet 8 ja 9. Kuusille syntyi Nimrod, hän oli maan ensimmäinen mahtimies. Hän oli Herran edessä mahtava metsästäjä, siksi sanotaan, kuin Nimrod, mahtava metsästäjä Herran edessä. And then verse 10, the beginning of his kingdom was Babylon. Ja sitten jae 10. Hänen valtakunsa kuuluivat aluksi Babel, Erek. That's enough. Okay. Yeah, that's just Babel. So we can see that the tower that is built in chapter 11 was built in that verse. Voimme huomata, että tämä 11. luvussa puhuttava Baabelin torni oli jo rakennettu tässä luvussa 10. And Nimrod was the builder. Ja Nimrod oli tämän rakentaja. So this is coming in the middle of chapter 10. Tämä huomataan luvun 10 puolessa välissä. And we have here a theme, Babylon. Meillä on tässä teemana Babylon. Notice that very clearly. Babel is Babylon. Huomaa siis selkeästi, Babel on Babylon. And we're going to see a theme throughout the whole Bible. Me huomaamme teeman koko Raamatussa. And this theme is
You can see it in the book of Revelation. Voit huomata tämän teeman ilmestyskirjassa. Where Babylon, the city of Babylon, is destroyed. It's part of the kingdom of the Antichrist. Eli siis Babylonin kaupunki tuhotaan. Se kaupunki on osa antikristuksen suunnitelmaa. You could see it quite simply as the capital city of the Antichrist. Se voi ehkä selkeästi nähdä niin kuin antikristuksen pääkaupunkina. You can see Babylon again in Isaiah chapter 14. Voit huomata Babylonin uudestaan Jesajan 14. luvussa. And Isaiah is looking into the kingdom of Babylon. Ja Jesaja katsoo siinä Babylonin kuningaskuntaa. And he looks at the spirit behind the king. Ja hän katsoo kuninkaassa olevaan henkeen. And the spirit behind the king is Lucifer. Ja tämä henki, joka vaikuttaa kuninkaassa, on Lucifer. And he's talking about the king of Babylon, and then he starts talking about Lucifer. Hän puhuu, eli Jesaja puhuu ensin tästä kuninkaasta, mutta sitten hän siirtyy puhumaan Luciferista. And Babylon is inspired by Satan. Ja Babylonin niin kuin innoitettu saatanan kautta. And then you can also see Babylon in the book of Daniel. Voit huomata tästä Babylonista puhuttavan myös Danielin kirjassa. And in the book of Daniel, ja Danielin kirjassa, in chapter 2, toisessa luvussa, Daniel had a vision, Nebuchadnezzar had a vision. Nebukadnessarilla oli näky. And the vision was of world history. Ja tämä näky koski maailman historiaa. And it began with a head of gold. Ja se alkoi niin kuin kultaisesta päästä. Then chest of silver. Ja niin kuin hopeisesta rintakehästä. Then middle of bronze. Ja keskivartalo pronssia. And then iron and clay. Ja sitten alempana rautaa ja savea. A big statue. Suuri patsas on siis kyseessä. And it was a picture of human history. Ja kyseessä oli kuva ihmishistoriasta. And you could say that it began human history with this kingdom of Babylon. Voi ajatella, että ihmishistoria alkaa niin kuin tästä Babylonin valtakunnasta. You could say it was history from the time of Nebuchadnezzar to the return of Christ. Mutta ajatella, että se oli historia Nebukadnessarista Kristuksen asti. It was a great prophecy. Se oli suuri profetia, A very important prophecy. Tärkeä profetia. But you see, that vision was of something that we can all learn from. Ja tässä kyseessä on näky, josta voimme jokainen oppia jotain. Many years ago, Mrs. Thatcher was Prime Minister in Britain. Can you repeat? Many years ago. Monta vuotta sitten. Mrs. Thatcher. Rouva Thatcher. She was Prime Minister Hän oli in England. Englannin pääministeri. And in those days there was a prayer breakfast. Silloin oli niin kuin rukous aamupala. Breakfast for the politicians. Eli niin kuin aamupalaa tuonne poliitikoille. Where you also pray. Jonka aikana tämän aamupalan aikana poliitikot rukoilevat. She would go to that prayer breakfast. Ja tämä Thatcher siis kävi näissä rukoilemassa tällä aamupalalla. And I have some friends who went and were there. Ja minulla on ystäviä, jotka olivat mukana näissä tapaamissa. John Stott was preaching. John Stott oli saarnaamassa. And he preached on the statue that Nebuchadnezzar saw. Ja hän saarnasi tästä patsasta, jonka Nebukadnessar näki näyssään. And he said, remember, we may have a head of gold. Muista, meillä saattaa olla kultainen pää. But never forget you have feet of clay. Mutta älä unohda, että jalkasi ovat savea. And that was true of Mrs. Thatcher. Ja tämä piti paikkansa Thatcherin kohdalla. And one of the great dangers is that people are always trying to build their Tower of Babylon. Ja ihmisten ongelma on se, että ihmiset yrittävät elämässään rakentaa kuin oman Babylonin patsaansa. President Putin is trying to build his Tower of Babylon.
presidentti Putin yrittää rakentaa oman Babylonin torninsa. The European Union is building a Tower of Babylon. Euroopan unioni rakentaa oman Babylonin torninsa. Amerikka. It's building a Tower of Babylon. Sekin rakentaa itselleen Babylonin tornia. So when we look at this chapter, kun luemme tätä lukua, we're looking at one of the first times that we see humanity do this. Katsomme ensimmäistä kertaa, kun ihmiskunta tekee näin. And this is true in every generation. Ja tämä tapahtuu jokaisessa sukupolvessa. You see, when you see politicians, kun katsot poliitikkoja, like Putin, Biden, Johnson, and so on, all these politicians, kun katsot poliitikkoja, esimerkiksi Putin, presidentti Biden, Boris Johnson, they're trying to build castles. He yrittävät rakentaa linnoja. But they're like children on the seashore. Mutta he ovat kuin lapsia niin kuin rannalla. And the next wave will come and their castles will be gone. Ja kun tulee yksi aalto, niin heidän linnansa tuhoutuvat. Every kingdom will rise and fall. Jokainen niin kuin valtakunta tai kuningaskunta nousee, mutta kaatuu. Every kingdom. Aivan jokainen valtakunta. They will all disappear. Ne tulevat kaikki katoamaan. But one will remain. Mutta yksi jää. And that is the kingdom of God. Ja se on Jumalan valtakunta. That kingdom is different to every other kingdom. Tämä valtakunta eroaa kaikista muista valtakunnista. And while people are building their big houses and towers, kun ihmiset rakentavat omia suuria tornejaan ja talojaan, God is changing the hearts of people. Jumala muuttaa ihmisten sydämiä. He is building inside people's lives. Hän rakentaa ihmisten elämän sisällä. We will come to that at the end of our talk today. We will see Abraham. Tänään puheen lopussa pääsemme Abrahamiin. Because he also wanted to build a city. Myös Abraham halusi rakentaa oman kaupunkinsa. He was looking for a city. Hän etsi kaupunkia. And we will look at that at the end of this session. Ja palaamme tähän myöhemmin tässä tunnissa. So what is this tower about? What is the tower? Mikä tämä torni on? Mistä se kertoo? Well, you can see the purpose of it in verse 4. Voit huomata sen tarkoituksen jakeessa 4. And this is a real tower. This is not, again, this is history. Tämä on oikea torni. Tämä on todellista historiaa. They may have found it, they're not sure, but there are ruins in Iraq that could correspond to this. Irakissa on niin kuin raunioita, jotka niin kuin muistuttavat tätä. But the reason they built a tower, or that Nimrod built a tower, mutta syy, että he rakensivat tai niin Nimrod rakensi tämän tornin on in verse 4 is to make a name for ourselves. Ja tosiaan tässä jakeessa 4 kerrotaan, että se syy on, että tehkäämme itsellemme nimi. So you could say that this tower is for glory to man in the highest. Eli tämä torni on niin kuin ihmiskunnan niin kuin voitosta niin kuin suuri tämmöinen merkki. Now just think of the message of the Bible. Mutta ajattelen Raamatun viestiä tässä. The message of the Bible is what the angels said. Raamatun niin kuin viesti on se, mitä enkelit sanoivat. They sang in Luke 2 verse 14. No need to turn to it. Eli nämä enkelit lauloivat Luukkaan evankeliumissa. The angels said, "Glory to God in the highest." Niin, he lauloivat, että kunnialle Jumala korkeuksissa. On earth peace, goodwill toward men. Maan päällä rauha ja hänellä on hyvä tahto ihmisille. But the message of Babylon is glory to man in the highest. Ja Baabelin tornin niin kuin viesti on se, että kunnia ihmisille korkeuksissa. And on earth power, pleasure. Ja maailman niin kuin voimakkuus ja niin kuin nautinnot. Self-fulfillment, whatever it costs, whoever is trampled on. Niin kuin itsensä täyttämistä. This is the Tower of Babel. It was built as a monument to man.
Se oli rakennettu ihmiskunnan monumentiksi, kunniaosoitukseksi. That was the purpose of the pyramids. Tämä oli myös esimerkiksi pyramidien tarkoitus. And other great buildings. Every empire is trying to build the biggest building in history. Ja näin myös monessa muussa niin kuin imperiumissa. He haluavat rakentaa suuria tällaisia rakennuksia ihmiskunnan ja oman kansansa The kunniaksi. Eiffel Tower. Eiffelin torni esimerkiksi. And also you can think of the highest tower in Europe is in London. Ja korkein torni Euroopassa on Lontoossa. I can see it from nearby my house. I can see it. Voin nähdä sen taloltani. Oh, we have the highest tower in Europe. Meillä on korkein torni, But don't worry, somebody will build a bigger one soon. mutta joku aikoo rakentaa kyllä isomman. Everybody wants to be that bit higher. Kaikki haluavat olla sen askeleen korkeampana kuin muut. They're building a very high one in Beijing, in China. He ovat rakentamassa korkeaa tornia Pekingissä, Kiinassa. They're building a bigger one in Dubai. He ovat rakentamassa suurempaa Dubaissa myös. But the Americans are coming. Mutta myös amerikkalaiset ovat mukana kilpailussa. But just wait. The British will build one as well. Odottakaa, englantilaiset tulevat rakentamaan suurimman. But they are sandcastles. Mutta nämä ovat vain hiekkalinnoja. They are to the glory of man. Ne ovat ihmiskunnan kunniaksi. It's a desire in the human heart to build a monument that will be there forever. On ihmiskunnan niin kuin, tässä mielessä tai meidän halussa, että me haluamme rakentaa monumentteja, jotka jäävät loppuelämäksi. Now, what you notice here is also that it was a religious tower. Huomaatte myös, että kyseessä tämä Babelin torni on niin kuin uskonnollinen The torni. word Babylon has two meanings. Sanalla Babylon on kaksi merkitystä. In the Babylonian language, Babylonian kielessä, which is Akkadian. Akkadian, that's their language. Se on siis Babylonin kieli. Anybody here speak Akkadian? Puhuuko kukaan tätä I think kieltä? there's a computer game called Akkadian. On ilmeisesti tietokonepeli, joka on saman niminen. I heard of it somewhere, so maybe somebody plays Akkadian. Olen kuullut sellaista, ehkä joku pelaa tätä peliä. But it means in their language the gate of God. Heidän kielessään se tarkoittaa portti Jumalan tykö. And at the very top of the tower would have been the most holy place, the closest to heaven. Ja tämä tornin korkein kohta olisi ollut niin kuin tornin pyhin paikka, lähimpänä taivasta. Now Nimrod built this tower. Nimrod rakensi tämän tornin. We've read that in chapter 10. Luimme siitä luvussa 10. And it's interesting that he also led people in worship. On ihmeellistä, että tämä johti myös ihmiset niin kuin palvomaan. And they worshipped all kinds of things. Ihmiset palvovat hyvin monenlaisia asioita. Their most special day was the 25th of December. Ja heidän tärkein päivänsä oli 25. joulukuuta. Ooh, that's sad, isn't it? It was the birthday of one of their gods. Se oli siis tosiaan yhden heidän jumalansa syntymäpäivä. So you can see how that date became important later on. Tiedät, miksi tästä päivästä tuli myöhemmin I tärkeä. don't think Jesus was born on the 25th of December. En usko, että Jeesus oli syntynyt 25. joulukuuta. I think he was probably born in October during the Feast of Tabernacles. Uskon, että hän oli ehkä enemmänkin syntynyt lokakuun paikkeilla. But don't worry, I'm not trying to spoil Christmas. Mutta en aio pilata teille joulua. We can still make it a Christian festival. Voimme edelleen pitää sitä kristillisenä juhlana. But you see, this was a religious tower. It was and you can see that religions are trying to build something to reach God. Ja tosiaan tämä on siis uskonnollinen torni, ja voit huomata, että uskonnot ja uskonnon harjoittajat yrittävät rakentaa torneja tai tällaisia, joilla he pääsevät lähemmäs Jumalaa ikään kuin. There is a tradition that Nimrod climbed to the top of the tower. Oli niin kuin tämmöinen tapa, että tämä Nimrod kiipesi tänne tornin huipulle. And took an arrow. Otti jousen. And shot it at God. Ja ampui sen niin kuin ylöspäin Jumalaa kohti tämän jousen. That's a tradition, it's not in the Bible.
Mutta tätä ei lue Raamatussa, mutta se on ilmeisesti ollut tapa. Because this tower is built to the glory of man in rebellion against God. This is not God's will. Mutta tämä torni on rakennettu ihmisen kapinan tuloksena Jumalaa vastaan, ei siis Jumalalle. And then we notice that they had unity. Sitten huomaan, että heillä on niin kuin yhteenkuuluvuutta. The people are one. Että kaikki ihmiset ovat niin kuin They have yksi. one language. Yksi kieli. This is what they begin to do. Tätä he aikovat tehdä. Aloittivat tekemään. And here the Bible teaches that unity is powerful. Ja Raamattu opettaa, että yhteenkuuluvuus on voimakasta. And that is true of evil as well as good. Ja tämä tosiaan pätee niin pahassa kuin hyvässä. If a church is divided and splits, it's a tragedy. Jos kirkko on niin kuin hajonnut ja erillään ihmiset, niin se on suuri tragedia. When Christians argue, it's a tragedy. Kun kristityt riitelevät, tämä on todella surullista. Now, if you split with others because of the truth of the Bible, that's one thing. Mutta jos olette erillään Raamatun totuuksien vuoksi, se on eri asia. But if you split because of personality, that's a tragedy. Mutta jos olette erillään niin kuin persoonallisuutena ja tällaisten turhien asioiden vuoksi, se on tragedia. And we learn from this the need for unity. Me opimme tästä, että meillä ihmisillä on niin kuin tarve yhteenkuuluvuuteen. We as churches must seek to be one, pray to be one. Kirkkojen ja seurakunnan tulisi olla yksi ja rukoilla yhtä. And if we agree, we will double, multiply our power. Ja jos me näin teemme, että olemme yksi, me moninkertaistamme voimamme. When believers are one, their power is multiplied. Kun uskovat ovat yhtä, voima heissä on paljon suurempi, moninkertainen. One Christian on his own is weak, but if he can join with others, their power is multiplied. Eli niin kuin yksi uskoa yksin on aika heikko, mutta kun uskovat ovat yhdessä, heillä on suuri voima. And churches should join together. Ja myös seurakuntien tulisi liittyä. Pastors should support each other. Ja pastoria ja puhujien tulisi kannustaa toisiaan ja olla We yhtä. should seek methods to express our unity with one another. Meidän tulisi etsiä tapoja, joilla voimme osoittaa tätä, että puhujat ovat niin kuin yhtä. And if we do, the Spirit of God will work. Ja jos näin teemme, Jumalan henki alkaa toimimaan. In a moment we will consider the opposite of the Tower of Babel. Kohta voimme käsittelemme Babylonin tornin niin kuin vastakohtaa, Which is the day of Pentecost. joka on Pentecost. The day of Pentecost. Helluntain päivä. But let's go on for a moment. So they had agreement. Heillä oli siis niin kuin, he yhdessä niin kuin hyväksyvät jonkun. One language. Yhden kielen hyväksyvät So yhdessä. God said, let's go down. Ja Jumala sanoi, että menkäämme alas. You notice in verse 7, he said, let us go down. Hän sanoi niin kuin, että menkäämme sinne tai että menkäämme alas maan päälle. God speaks of himself as a trinity. Jumala tässä siis puhuu itsestään niin kuin kolminaisesti. Three persons in the Godhead, and God speaks like that. Let us go down. Jumala on siis 3 persoonaa ja hän puhuu itsestään niin kuin, että menkäämme alas tai menkäämme sinne. And you notice in verse 5, the Lord came down to see the tower. Ja luvussa, jakeessa 5 huomaatte, että Herra meni alas katsomaan kaupunkia ja Because it tornia. was too small to see from heaven. Koska tämä torni oli niin pieni, että Jumala ei nähnyt sitä He had to taivaasta. come down and have a look. Jumala täytyy tulla alas ja What katsoa have you tätä built? pientä tornia. It looks very big to you, but to God it looks very small. Näille ihmisille tämä näytti suurelle, mutta Jumalalle tämä torni oli aivan pieni. And God came down to see it. It looks so small. Jumala tuli alas ja katsoi, että onpa pieni torni. They had started, but they had not finished. Nämä ihmiset ovat aloittaneet rakentamisen, mutta eivät vielä lopettaneet. And God spoilt the project before it finished. Ja Jumala pilasi tämän heidän projektinsa ennen kuin se saatiin päätökseen. Now you'll notice that God gave them languages. Jumala antoi heille monia kieliä. He gave them Finnish. Hän antoi suomen. Oh yes.
Very difficult language. Erittäin vaikea kieli. Miksi? Miksi? Yeah, you see, I speak Finnish. Puhun suomea. Yes, it's a very easy language. Helppo kieli. But the only reason I don't learn it is because so many Finns speak English. En opettele suomea, koska niin moni suomalainen puhuu englantia. Well, that's my excuse. Se on tekosyyni. But you see, he gave them all the languages. Jumala antoi ihmisille kaikki kielet. Why? Miksi? So that they could not agree. Niin, jotta ihmiset eivät olisi yhtä. If I didn't have a translator, we couldn't do anything here. Jos ei olisi tulkkia, emme voisi tehdä tässä mitään. And we certainly couldn't build a house if I asked him to give me a hammer. Emme voisi rakentaa taloa, jos pyytäisin häntä antamaan vasaran. He brings me nails. Ja minä antaisin hänelle nauloja. And I asked for some stone, he brings me wood. Hän kysyy kiviä ja minä tuon puuta. And I say, build it 10 meters and he makes it 20. Pyydän 10 metriä ja hän rakentaa 20 metriä. When he gave them languages, he scattered them in their project. Ja kun Jumala antoi heille kielensä, hän niin kuin hajotti siellä heidän projektinsa. And I think there was a special group of Finns who had to go in a special corner because they were such a difficult language. Oli varmasti joukko suomalaisia, jotka joutuivat mennä omaan nurkkaansa, koska heillä on niin vaikea kieli. It was the end of the project. Se oli projektin loppu.